No niin. Tämä meidän viimeinen video, tai minä en ole tässä. Et olekaan, mutta esittelee kai itses. Mä oon Juho. No niin, ja mä oon Vili, tunnette kai, mutta normaalisti te olette varmaan nähnyt, tai ette ole nähnyt, mutta kuuluu, että mä oon sen Leevin kanssa, mutta nyt mä päätin, kun Leevi ei olekaan tässä, mä päätin tehdä ton mun kaverin Juhon kanssa tämän videon. Ja vähän sellaista, että se Finland Creeper-kanava, niin sinne ei varmaan aio tulla enää yhtään videoita. Se varmaan se Uber Strike 1 oli se viimesi. Eiks vaan? Jep, mä otan sen videon. Ja täällä Vilillä oli tosi hieno snipe, jonka menetti. Meillä oli aakot mulle sitten mä tein Uber Strikessa itselleni natsiksi eli Hitleriksi. No niin. Kauhean sellainen nahkatakki, viikset ja siellä oli mikä vittu armeija hattu. Mutta se ei sen komenta. Joo, no eihän se kanava hirveän kauan pystynyt olekaan siellä. Ja AK vielä. Niin eihän se meidän kanava, se Finland Creeper, niin eihän se hirveän kauan ollutkaan sillä, mutta kai sen takia, että me ehkä tehdään joskus Leevinä me tehdään ehkä joskus kanava, niin kun, mihin ehkä päästään niin kun Juhokin mukaan, eikä vaan? Niin, se on niin kanava, että missä sitten meidän videot ei niin lagita, kun jos ette huomannut, niin meidän videot lagittaa ihan hirveen paljon. Ja että mä aion tehdä siihen kanava Uber Strikeista. Niin, mutta ei kannata vielä luetella, koska eihän me tiedä edes tuleeko sitä kanavaa vielä. Niin, mutta meinasin tehdä Counter Strikeista, mutta huomattiin. Tuo koko ruutunen, eikä Rehunteria. No, ei kai sitten enempää, mutta vielä yksi sana. Tämä kanava on lopetettu. Ja hei, yksi juttu vielä. No? Mä aion tehdä yhdessä nettisotapelistä, Joo, jos ja se kanava tulee. mutta en mä tiedä, että tuleeko se kanava vielä. Niin. No? Metä ja heippa. Jepä!